päivää. Siellähän sitä ollaan kuule. Kyllähän turpa. Turpo. No niin. No niin. Mikä se turpo? Kyllepäs Brunokki turpo kaatumma niin. Turpokoira on semmonen koira, että... Tiepäs turpo pissi. Tiepäs pissi. Sinä oot turpo, kun tietäjät sanoo, niin sinä oot turpo liian laiha koira. Tietäjät kertoo sanoin näin. Mutta tietäjät eivät tiedä hevon vittuakaan, mikä rotu sinä olet. Minkälainen rotu? Mitä sinun rotu pitää sisällään? Minkälaisia te olette? Tietäjät eivät tiedä sitä. He luulevat, että sinun pitäisi olla läskipallo. Pieni läskipallo ja sinun pitäisi pilata sinun jalat jo pienenä. Pentuna sinun jalat pitäisi pilata nostamalla sinun paino hirveäksi pikkutynnyriksi. Joo, nyt alkoi ralli. Nyt alako ralli! No niin. Hei, perkele. Semmonen koira se on. Ei tässä mitään, tässä on sitä oleskelua jo. Vähän pitänyt tuossa... Hei vittu! Vähän pitänyt tuossa... Tosiaan Bruno. Bruno kuin turponi. Niin... Koulutta ja kottiutta tähän vähän talon tavoiliin. Näin näkkästi. Kalassa nyt en ole hirveästi käynyt. Rajoittaa materiaalit jo seuraava jakso, mutta... Kyllä se siltä pikkuhiljaa sitten jossain vaiheessa. Kyllä se nyt aika tiivisen tahtiin tulikin. 9 jaksoni. Ei liikaa. Ne on hyvää kyllä nämä koirat, kun ne... Brunokki, kun se päivystää teille aamusta iltaan pihalla. Tutki, niin... Tuossahan tienpiässä kävi. Joku helveti... Hämärä porukka. Aato. Se kävi niinku tässä tämän tien piässä tuossa kuusaja nurkalla. Minä ihmettelin, että mitä koirat haakkuu, niin... Aaton valot vaan näkyy niinku, ja ne ei ollut piällä ne valot, kun näkyy vaan... Aaton keula näkyy tuosta kuusajan nurkalta. Ihan pikkusen. Ja minä lähdin pihalle. Pihalle ja... Käppäliin tässä pikkuhiljaa ja koirat juosi jo tuonne päin, niin tuossa se aijan nurkalla teki käännöksen. Äkkiä perrutti keulan tuonne jonnekin, missä eli pusikossa kääntyi tuolla nurmikolla ja lähti pois. En tiedä, oliko joku rosmoporukka. Niitähän on liikkunut, jotta pituu ulkomaalaisiakin milloin missäkin, niin se on hyvä. Hyvä nuo koirat, kun ne vahtii näitä pihoja. Varsin niin tuo kaveri sitten, kun... Tämä turpo sitten, kun se kasvaa, niin... Kun tullaan semmonen 90 kilonen jässikkä ja säkäkorkeus saattaa olla lähemmäs metriä. Jopa 90 senttiä, niin... Kyllä siinä passoa tulla varmaan pihoille käymään. Iän on semmonen, sillä on nytte... Se haakahti tuossa yksi päivä, niin sillä on vittu kovempi haakkumis, eikö tulla Bruno. Voi kuvitella, että mikä passo iän se sitten on, kun se kasvaa.
tulepas, niin käypäpä siellä kahtomassa. Eläkääpä pärisikä, kun mulla on video kesken. Ei pärisikä, kun mulla on video kesken. Tulukkepa. Mennäpä tiellä käymään. Joo, ei tässä mitään. Tämän kummosempi. Pientä tuumailua ja katsostelua. Katsellaan, no ei hyvä ihminen, nyt te tullut tuota toista pyhää. Pakko aina... Ei kehtä noita lapsia kuvata, kun ne tullut aina pärisemään näihin videoihin, niin... Minä on nyt tämmössä nollakulun, minä en tiedä nyt kummasta... Nyt tullut tuolta. No niin, nyt lopetellaan video tähän, lapset rupeaa tulemaan joka puolelta. Hei hei!